Tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa siis mä niinku näyttelen mun maskeja ja kerron kieltä mä oon saanut ja vai oonko mä niinku itse tehnyt ja sillä laitan naamaan. Niin aloitetaan. Ehkä kattaa mun sisko teki tän. Slay. Ja naamaan nyt. Slice. Ja. Sitten seuraavaksi tällainen. Tää mä oon ite tehnyt tän. Siksi tää ei oo kauhean hieno. Ja tää on vähän keskeeräinen. Koska tässä on silmäverkkoja mä aion laittaa. Sit kun on kuuma liimaa, jos mä tarvitsen kuuma liimaa, ja mä kiinnittänyt silmät tänne. Niin. Tää on mun mielestä hieno. Musta siis kyllä tääkin. No, mutta hieno ei. Sitten seuraavat. Tän mä oon saanut mun kaverilta, jos näet tän videon. Terveisiä. Ja jos mun täältä maskin, niin tää on siis leopardi ja nää muut onkin ollut kissoja. Ja nyt mä oon. Unohdin muuten tän laittaa naamaan. Mut eka tää. Tää on nyt silmämaski, tää ei hieno. Tää pysyy tosi hyvin, mut mulla on nyt sitä mikkiä tässä. Tää kuuluu ehkä vähän huonosti. Isaa. Niitä mä näytän. Tää on siis silleen, että on vähän hämmentynyt kissa. Sen piti näyttää siltä. Mut sen mä tiedän. Sitten täällä, jos näet tämän videon ja tunnistat tämän, tää on vähän kärsinyt. Tää pitäisi olla vedenkestä nyt. Tää on vähän kärsinyt. Minä tiedän. Koska tässä on lähtenyt se maailmassa naama. Tää ei niin hyvä, tää on näin hyvä, mutta se tää ylähuuli tulee näkyviin. Ei käydä. Nyt annetaan pisteet näille. Ensimmäiselle maskille mä annan. Mä en oo vielä päättänyt näille linjeiksi, koska osa näistä ei oo valmis. Mä annan tälle nimeksi arvosanaksi 4,5/5. Tässä voisi olla ehkä enemmän. Sellaiset poskikarvat. Ehkä enemmän sellaiset ja tassut kuuluis ja häntä. Mun olisi pitänyt saada enemmän. Siksi 4,5/5. Tai 3,5/5. Se on aika hyvä oikeesti pistemäärä. Sitten tämä maski. Mä oon tehnyt nyt, niin tää on vähän vaikeeta. 3/5, koska tää ei ole valmis. Anteeksi. Sitten tälle 4,5/5. Siksi sai niin paljon, koska tää on oikeesti hieno idea. Idea. Ja nyt sit tää levisi helposti. Ja siksi. Sitten myös 4,5/5, koska tää on kiinalaismaski. Jos olisi ollut niinku tollanen, täällä tässä maskissa tehty, mutta nää on tehty paljon korvat. Niin muuten taisi ollut hienoa, jos olisi laittanut kangas, niin siksi. Niin jup. Tää kesti vähän kauan, mutta kiitos kun katsoit. Moi moi! Jos tyypät tunnisti maskin, ketkä on antanut, niin jop. Niin.